Mun nimi on Järvisen Jani, muun soppila työskentelen ja tätä Rosunia nyt sitten on tullut jonkun verran pyöriteltyä muun toiminnan ohessa niin sanotusti. Ja jos me käytännössä katsotaan meidän agendaa, niin puhutaan ensin yleiskuvaa siitä, mikä tämä Rosun oikeastaan on. Ja sen jälkeen sitten pienimuotoisen demon kautta niin saadaan sitten vähän tuntumaan siihen, että mistä tässä oikeastaan on kyse. Ja jos nyt sitten aloitetaan tällä kokonaiskuvalla ensin, niin Rosmyn siis on, tai sen projektin tarkoituksena on avata tämä erityisesti CSRP-kääntäjä niin sanottu musta laatikko. Eli nyt jos me ajatellaan CSC-kääntäjää, niin käytännössä jos sitä nyt vaikka komentorivintaan ajanut, niin se tarkoittaa sitä, että sitten annetaan tietyt parametrit, se tekee omat käännöstoimenpiteensä ja tuloksena on sitten vaikka EXE tai DLL. Mutta se, mitä siellä taustalla sitten tapahtuu sisällä, niin se on sitten enemmän tai vähemmän ollut sitten mysteeri. Ja Rosmyn tarjoaa tähän sitten vähän lisävaloa, eli ideana on, että ne sisäiset toimenpiteet, mitä siellä tapahtuu, kun käännetään koodia, niin ne sitten avattaisiin. Ja toisaalta siihen tuodaan sitten niin tämmöinen dotnettipohjainen luokkakirjasto, jota voidaan sitten käyttää. Eli tarkoittaa käytännössä, että niin päästään sitten esimerkiksi vähän tutkimaan, että minkälaisen parseroinnin se on se kääntäjä saanut aikaiseksi. Tai minkälaisia luokkia, metodeja sieltä löytyy sieltä sitten ohjelmakoodin sisällä. Nyt tämä esitys niin pääsääntöisesti koskettaa tuota CSRP-puolta, mutta tietysti olisi aliarviointia sanoa, että Rosmyn on pelkästään CSRP-kääntäjään liittyvä asia. Nimittäin Rosmynista on myöskin sitten toiminnallisuudet vastaavat Visual Basic-kääntämiseen. Eli oli teillä nyt sitten Visual Basicia tai CSRP-koodia, mitä pystytte tämän Rosmynin avulla, niin sitten sitä käsittelemään ja tekemään sitten erilaisia vaikka analysointivälineitä. Mutta tosiaan tämän esityksen kontekstissa niin puhutaan CSRP-puolesta, mutta voitte sitten mielessänne aina, kun tästä jotain puhutaan, niin ajatella sen niin myöskin, että Visual Basic olisi tuettu. Ja käytännössä sitten, kun mietitään, että mihin me tällaista Rosmynia nyt oikeastaan sitten tarvittaisiin, niin oikeastaan aika nopeasti tulee vähintäänkin muutamia käyttökohteita tälle. Eli tietysti se, että kun tämä Rosmyn pystyy parseroimaan annettua CSRP-koodia, eli ihan yksinkertaisimmillaan toimii niin, että otetaan merkkijono jostakin, luetaan tiedostosta jostain muualta käyttäjän syötteestä ja annetaan se tälle luokkakirjastolle. Se pureskelee sen palasiksi ja sen jälkeen antaa meille sitten luokkakirjaston, jota voidaan käyttää. Eli tämä tietysti sellaisenaan saattaa olla jo hyödyllistä, jos ollaan tekemässä vaikka omaan softaan, mutta sanotaan nyt vaikka jotain skriptitoteutuksia. Mutta toinen puoli sitten tästä asiasta on se, että voidaan esimerkiksi tehdä analysointivälineitä. Eli tämä Rosmynin tämänhetkisen CTP-paketin mukana tulee sitten tämmöisiä valmiita mallipohjia, mitä pystyy käyttämään siihen, että voidaan laajentaa esimerkiksi Visual Studion toimintaa. Ja noin yleisesti ottaen, niin ajatuksena tässä Rosmyn-projektissa on ollut se, että tämä sitten ehkä mahdollisesti jonain päivänä niin tulisi olemaan sitten laajemmin osa itse Visual Studiota. Siis niin, että Visual Studio pystyisi helpommin ehkä analysoimaan sitten sitä ohjelmakoodia ja tekemään sinne sitten omia tuota, niin sitten lisätoimintojaan tämän kirjaston tai mallinnuksen päälle, mitä tämä Rosmyn sitten tekee. Ja tähän liittyy sitten tietysti, jos nyt haluaa hiukan akateemisemmin näitä asioita miettiä, niin sitten tietysti voisi pohtia esimerkiksi koodin laadun analysointityökalujen tekemistä. Eli voitaisiin tehdä jonkunnäköistä vaikka niin kuin metriikkaa sen ohjelmakoodin perusteella, tai sitten voitaisiin ihan tämmöistä tuota, niin koodin jopa kevyttä muokkaustakin tehdä. Eli tällä hetkellä niin tämä Rosmynin tarjoama oliomalli niin toimii siten, että me saadaan sieltä tämmöinen niin sanottu syntaksipuu, siitä puhutaan kohta lisää. Mutta joka tapauksessa tämä syntaksipuu tarjoaa sitten ihan tavallaan eksaktin representaatio siitä lähdekoodista, mitä sille on annettu. Ja sitä kautta sitä puuta voidaan sitten myöskin muokata. Tässä vaiheessa kun on kyse CTP-tason asioista, niin tietysti nämä ei ihan ehkä viimeisimmän johtuja ole nämä luokkakirjastot, että jotkut jutut on, täytyy sanoa kieltämättä vähän turhankin mutkikkaita toteuttaa, mutta jossain vaiheessa varmaan tämä sitten kehittyy.
Mutta käyttökohteita tosiaan niin helposti ainakin semmoinen puolen tusinaa voi keksiä. Ja varmaankin voisi kuvitella näin, että niin sitten kun tämä projekti tästä laajenee ja tuota, niin alkaa olla viimeistellympi, niin sen jälkeen sitten niin varmaan alkaa tulla enemmänkin sitten niitä toteutuksia. Okei. No sitten jos mietitään, että haluttaisiin tänään jo kokeilla tätä tuota, niin Roslynia, niin tällä hetkellä vaatimukset on Visual Studio 2010 Service Pack 1. Eli tarkoittaa sitä, että nyt Visual Studio 11 beta esimerkiksi niin ei ole käyttökelpoinen tähän, eli on käytettävä Visual Studio 2010. Ja sitten siihen on vielä lisäksi niin käytävä lataamassa toi SDK-paketti. Eli siis Visual Studion tuota, niin tämä kehittäjäpaketti, mitä tarvitaan siihen, että tämä Roslynin, niin kuin mainitsin näistä tämmöisistä valmiista malliprojekteista, niin ne hyödyntää tätä Visual Studio SDK. Eli sen tuota, niin takia on tuo vaatimus. Tuossa on esityksessä on suora linkki kalvoilla niihin ja tuota, niin tietysti löytyy sitten hallakin toki. Ja nämä kalvothan tulee sitten tietysti jakoon, eli ei tarvitse välttämättä käsin noita osoitteita naputella. No sitten tietysti tarvitaan tuo itse Roslynin CTP-asennuspaketti. Se on semmoinen vajaa 10 megan paketti. Se ei se asentaminen kummallinen juttu ole. Se menee ihan helposti next-hommilla. Mutta niin sellainen huomio, että ainakin minulla niissä ympäristössä, missä olen tätä testannut, niin varoituksen sanon, että joka kerta mulla on Visual Studio mennyt aikalaiseen solmuun sit sen jälkeen. Että esimerkiksi mulla käy kaikissa testikoneissa, missä tätä kokeilin, niin Windows Forms-projektit esimerkiksi lopettaa toimintansa. Ja tämä tarkoittaa myöskin sitä, että esimerkiksi Visual Studiossa niin tuo Properties-ikkuna ei sitten enää toimi, koska se on tehty aikanaan tuota, niin tuolla Windows Forms-tekniikalla ainakin silloin, kun ei ole tekemässä VPN tai Silverlight-sovelluksia. Eli ehkä on viisasta olla laittamatta tätä tuotantokoneeseen, mutta sellaisia nämä CTPt on. Okei. No sitten, niin asennuksen jälkeen, niin tässä on muutamia polkuja. Mä huomasin, että on ehkä viisasta laittaa näin ihan kalvoillekin sen takia, että kun sen oli asentanut, niin se ilmoitti vaan, että asennus on tehty ja se oli sitten siinä. Sitten ensimmäisiä kertoja, kun tätä tutki, niin ihmetteli vähän, että missähän nyt oikein on mitäkin. Tietysti nyt saattoi arvata, että Program Filesista löytyy jotakin, eli toi Microsoft Codename Roslyn CTP on se asennuskansi. Mutta se ei suinkaan ole kaikki, eli se mitä dokumentaatiossa mun mielestä ei kauhean hyvin kerrota edelleenkään, niin on se, että kun te teette omia sovelluksia tämän Roslynin päälle, niin tehän tietysti tarvitte ne koonit eli assemblyt, mitkä sitten toteuttaa tämän luokkakirjaston. Ja niiden polku onkin sitten vähän ja pidempi, eli se menee tuonne Visual Studion asennuskansion alle. Eli tuolta käytte tuolta niin sitä katsomassa. Ja dokumentaatiota, jos kaipaa, niin Webissä esimerkiksi niin tämmöinen white paper-muotoinen dokumentti löytyy tuosta MSDN web-linkistä, eli tuosta. Ja sitten niin asennuksen tuolla Program Files-kansiossa, niin siellä on sitten alikansi nimeltä Documentation, niin siellä on sitten Working-dokkareita. Ja siellä on silleen, niin kuin mainitsin tuossa, että Visual Basic ja C-Sharp on tuettu, niin siellä on samoista dokumenteista, niin on sitten kaksi eri versioa, eli tämä C-Sharp ja Visual Basic-versio. Eli niitä kannattaa sitten tutkia. Okei, no sitten tässä on ruutukuva siitä tuota, niin Visual Studio-malleista. Ikkuna on vähän pieni, ei välttämättä näy ihan sinne tuota, niin loppuun saakka. Tuossa voi olla, että demon aikana pystyn noita vähän vilauttamaan, mutta tämä on esimerkiksi yksi osuus, mikä menee vähän hankalaksi sen Roslynin asentamisen jälkeen, koska mulla esimerkiksi tänään lopetti toimintansa toi Neil-projekti-ikkuna Visual Studiossa, joten voi olla, että se jää live-demosta näyttämättä, mutta katsotaan nyt miten käy. Joka tapauksessa niin noista malleista, mitkä löytyy tuolta omasta Roslyn-ryhmästään, niin siellä on sitten valmiita Visual Studio-laajennusprojekteja. Eli sillä idealla, että jos te haluaisitte tehdä esimerkiksi Roslynia käyttäen tämmöisen toiminnon, joka vaikkapa esimerkiksi vaikka värikorostuksella sillä tutulla punaisella viivalla, niin vaikkapa sitten korostaa jotakin kohtia siinä koodissa jonkun säännöstön pohjalta, mikä te olette itse kehittäneet. Eli voisi esimerkiksi olla vaikka näin, että se kävisi tarkistamassa kaikki metodit jossakin tietyssä luokassa ja katsoisi, että jos metodissa ei ole ensimmäistäkään poikkeusten käsittelyä, niin silloin se voisi ilmoittaa, että okei, tämä olisi kandidaatti sellaiseksi metodiksi, missä ehkä kannattaisi niin vaikkapa poikkeusten käsittelyä sitten hyödyntää.
Eli tuota, monenlaisia vaihtoehtoja on tuota, niin tämän kautta sitten tuota, niin tehtävissä. Ja sitten, jos me katsotaan vähän tarkemmin sitä, että minkälaisia nämä tuota, niin palvelut on, mitä tämä Roslyn oikeastaan tarjoaa, niin no, kääntämisen vaihe on tuota, niin, tai yleensä ne vaiheet, mitkä kääntämiseen kuuluu, niin voisi jakaa tolleen ehkä karkeasti 4-5 laatikkoon. Eli tietysti hommahan lähtee liikkeelle siitä, että me parseroidaan, siis muunnetaan tuota, niin pieniksi osikseen tämä vaikka nyt sitten C-sharp-lähdekoodi. Sen jälkeen me ladataan siihen tuota, niin projektiin sitten liittyvät osat, eli esimerkiksi vaikka sitten nämä käytetyt koonit, eli jos nyt oltaisiin tekemässä vaikka jotain linkillä liittyvää, niin sitten ladattaisiin tarvittavat linkkikirjastot sinne mukaan, ja vastaavasti jos tehtäisiin vaikka VPF-käyttöliittymäsoftaa, niin sitten VPF-kirjastot ja niin edespäin. Eli tuota, niin nämä olisi sitten siinä yhteydessä, ja sitten on tuota, niin bindaus, minkä tuloksena sitten saadaan sellainen sisäinen rakenne, joka pystytään sitten pullauttamaan ulos sanotaan nyt vaikka exe- tai dll-tiedostoksi, eli tavallaan se lopullinen tuota, niin käännetty esitysmuoto. Ja nyt sitten, niin jos ajatellaan tätä Roslynin tarjoamaa rajapintaa, eli tätä niin sanottua kääntäjäpalvelun asiaa, niin oikeastaan noin samat laatikot on sitten tällaisia osakokonaisuuksia siinä Roslynin tuota, niin luokkakirjastossa. Eli esimerkiksi niin parserointiin niin on olemassa tämmöinen kuin Syntax Tree API, eli se on yksi osa tuota, niin niitä luokkakirjastoja. Toisaalta sitten jos otetaan se ihan viimeinen pää, eli jos haluttaisiin vaikkapa tuota, niin tarjota sitten niin sellainen toiminnallisuus vaikka omaan sovellukseen, mihin voitaisiin kirjoittaa johonkin ikkunaan skriptiä ja se kääntää siitä vaikkapa jonkun DLL, niin sitten me voitaisiin käyttää noita emit-apeja. Siis yksinkertaisimmillaan se on niin, että meillä on yksi tuota, niin metodikutsu, jolla me sanotaan muutama parametri, siis tyyliin tulostiedoston nimi ja tuota, niin referenssi näihin muihin assemblyihin ja sitten tietysti se varsinainen lähdekoodi, niin sen jälkeen se pystyy sen kääntämään. Sinällään, jos me ajatellaan tätä asiaa, niin okei, totta kai me ollaan tähänkin asti voitu kutsua esimerkiksi komentoriiviltä vaikka tuota CSC-kääntäjää ja sitä ohjata. Et sinällään tietysti niin kun, täytyy muistaa se, että tämä Roslyn ei pyri olemaan niin kun, siinä mielessä uniikki joka mahdollisessa asiassa, että kyllähän näitä asioita on edelleen, että pystyy nytkin tekemään monella muullakin tavalla. Mutta niin tässä on se ajatus, että tämä olisi tavallaan niin kuin valmiiksi tehty luokkakirjasto, jonka kanssa ei tarvitsisi ehkä ihan niin hirveästi itse tuota niin asioita tehdä. Että kyllä varmasti jo monet teistäkin itse mukaan lukien, niin esimerkiksi tuollaisia parsereita on tullut silloin tällä aina rakenneltua, siis jos ei muuta, niin opiskeluaikoina on saattanut olla tulla eteen harjoitustyö, missä pitää tehdä yksinkertainen matematiikkaparseri ja näin edespäin. Että eihän näin niin kuin sillä lailla ole mitään sellaista superihmeellistä, niin kuin sanotaan, mutta tuota, niin monet asiat on kuitenkin hyödyllisiä. Okei, no sitten tätä tuota, niin luokkakirjastoa, jos pikkusen vielä katsotaan, niin tuossa on mainittuna näitä koonteja. Nyt siis jälleen muistutan tämän Visual Basic-homman, eli jos haluaisitte näitä asioita Visual Basicillä tehdä, niin sitten tuota, niin tuohon vaihdatte sitten DLL-nimen tuohon C-Sharpin kohdalle. Mutta niin noi on C-Sharpin näkökulmasta ne 4 peruskirjastoa tai koontia, josta sitten löytyy vastaavan nimisiä, niin Roslyn alkuisia miniavaruuksia, ja niitä sitten pystyy käyttämään. No noi 4 tai 5 vaihetta, mitä tuossa äskeisellä kalvolla oli, niin karkealla tasolla vastaa noita tuota, niin sisäistä organisointia tässä luokkakirjastossa, eli siellä on compiler-taso, johon kuuluu sitten tuota, niin tämä parserointi, sitten kuuluu tämä lopullisen tuloksen tuottaminen, eli se emit, ja sitten toisena tämmöisenä tasona on skriptaus. Skriptauksesta en ole vielä maininnut, mutta sanotaan lyhyesti siitä näin, että sen avulla pystytään huomaan ehkä helpommin niin tällaisia toiminto-omiin sovelluksiin, että halutaan joku pieni editori-ikkuna tai joku muu, mihin voi kirjoittaa skriptiä. Siinä on tavallaan enemmän tämmöistä valmista toiminnallisuutta. Workspace liittyy siihen, että me voidaan sen avulla ladata kokonaisia Visual Studion solution paineja.
Eli tähän Roslyniin on sitten liitetty mukaan se tuki, että se osaa sitten MS-Fieldin avulla niin kääntää kokonaisia ratkaisuja. Mutta niin lähtökohtaisesti kuitenkin voidaan ajatella, että tämä Roslyn ehkä tavallaan on parhaimmillaan siinä, että meillä on pieniä koodin pätkiä. Ja tähän liittyy sitten oikeastaan myöskin tämmöinen niin sanottu interaktiivinen osuus Roslynissä. Eli tähän mennessä on kertonut, että tämä Roslyn on enemmän tai vähemmän luokkakirjasto. Mutta sitten esimerkiksi Visual Studio, niin kuin tuossa kohta katsotaan, niin löytyy sitten tämmöinen niin interaktiivinen koodi-ikkuna, siis voisi sanoa lainausmerkeissä komentorivi, joka on kuitenkin ihan puhtaasti C-sarkkikäänne. Eli sitten voidaan periaatteessa rivi kerrallaan kirjoittaa C-sarkkikoodia ja sitten se kääntää niitä siinä lennostaustalla. Eli sitä kautta tietysti avautuu sitten mielenkiintoisia mahdollisuuksia esimerkiksi vaikka testaamiseen tai ylipäätänsä protokolliin. Okei, no sitten puhutaan pikkusen tästä Roslynin luomasta syntaksipuusta. Tämä on ehdottomasti yksi niitä keskeisimpiä asioita, mitä Roslynissa on. Eli tarkoittaa sitä, että luodakseen tällaisen syntaksipuun, niin tyypillisesti lähdetään siitä, että me annetaan sille pieni pätkä C-sarkkikoodi. Voidaan lähteä myöskin niin, että tämä syntaksipuu rakennetaan sitten ihan tyhjästä. Eli me voidaan lähteä sinne oliomallin pohjalta rakentamaan sellaista puuta, joka esittää tietynlaista lähdekoodia. Mutta niin kuin mainitsin tuossa, niin tämä puoli mun mielestä tässä luokkakirjastossa ei ole vielä kauhean suoraviivasta. Eli siinä on aika paljon sitten liikkuvaa osaa nippeliä nappelia. Dokumentaatiossa sanotaan, että Roslynin tekijät ovat pyrkineet siihen, että käyttö olisi helppoa, mutta mä en nyt ihan vielä sitä allekirjoita kuitenkaan, mutta eteenpäin pääsee kyllä, kun tarpeeksi puuhastelee. Toi syntaksipuu on siitä mielenkiintoinen juttu, että se säilyttää tämän alkuperäisen ohjelmakoodin rakenteen ihan täydellisesti. Eli tarkoittaa sitä, että kaikki sisennykset, välilyönnit, kommentit, kaikki tämmöiset, niin säilytetään ihan eksaktisti niin kuin ne on. Eli tietysti kääntäjän näkökulmastahan voidaan ajatella, että kaikki ylimääräiset välilyönnit ja sisennykset ja kommentit, ne on turhaa sen kääntämisen kannalta. Näin onkin. Mutta ideana on, että koska tämä Roslyn saattaa jossakin vaiheessa olla sitten se alusta, jonka päälle sitten Visual Studio vaikka refactorointitoimintoja tehdään, niin tietysti olisi aika hölmöä, että jos kehittäjä on käyttänyt pitkän ajan kommentoidakseen jotain metodia ja sitten haluaakin vaikka refactoroida siitä vaikka nyt yksinkertaisesti extract-metodilla osan jonnekin uuteen metodiin, niin jos siinä uudessa metodissa yhtäkkiä häviäisi sitten kaikki kommentit ja välilyönnit ja näin edespäin, niin se ei tietysti olisi välttämättä ihan se, mitä haetaan. Eli sen takia puhutaan termistä full fidelity, eli sillä lailla säästetään sitten niin kaikki nämä asiat. Toi syntaksipuu on samalla tavalla kuin dokumentissa stringit, niin muuttumaton, eli sitä ei pysty asettelemaan sinne uusia ominaisuuksia. Tämä tietysti niin toisaalta helpottaa sen luokkakirjaston tekemistä, mutta sitten taas kehittäjän näkökulmasta niin aavistuksen hankaloittaa asioita. Voidaan kuitenkin, tämä on siis puurakenne, niin sitten voidaan kuitenkin näiden noodien niin kohdalla, niin niitä voidaan esimerkiksi kuitenkin vaihtaa. Eli siinä mielessä niin tämmöistä kevyen puoleista muokkausta pystytään kyllä tekemään. No, noodi on yksi tämmöinen keskeinen osa tietysti tätä puuta, eli jos me nyt visualisoidaan mielessämme yleisesti puurakennetta, niin siellähän on se koostuu niistä noodeista. Ja Roslynin tapauksessa niin yhdellä noodilla tyypillisesti tarkoitetaan jotakin lausetta ohjelmakoodissa. Eli jos nyt ajatellaan, että meillä on vaikka muuttujen alustus, siis vaikka että in A on 1, 2, 3, niin silloin me voitaisiin nähdä, että tämä kokonainen lause olisi sitten yksi noodi tässä puussa. Mutta noodit koostuu sitten tietysti pienemmistä osista, eli puhutaan tokeneista Roslynin tapauksessa. Ja tässä tapauksessa toi äskeinen esimerkki niin olisi tokenina niin, että int-avainsana on yksi tokeni, sitten A, eli muuttujan nimi on tokeni, ja sitten lopulta tietysti se arvo, vaikka nyt sitten 1, 2, 3, niin se olisi sitten kolmas tokeni siinä. Ja välilyönneistä ja tällaisesta niin sanotusta turhasta asiasta, niin siitä käytetään sitten Roslynissa sellaista nimitystä kuin trivia.
Eli tuota, se tosiaan säilytetään, eli siinä mielessä voisi niin sanoa, että lainausmerkeissä tarpeetonta, mutta just sen takia, että voidaan sitten muokata sitä koodia ja se pysyy edelleen ihan järkevän näköisenä, niin sen takia tuo trivia sitten kuitenkin halutaan säilyttää. Eli tämä on lyhyesti tuota, niin se idea. Ja tota, tässä on nyt sitten ihan lähtötilanne siihen, että miten me pystyttäisiin sitten tuota, niin tällaista koodia niin parseroimaan. Niin siellä on tämmöinen luokka Roslynin apissa kuin syntax tree, ja sillä on tämmöinen metodi kuin parse compilation unit. Eli sille voidaan sitten antaa ihan siis merkki on pieni pätkä C-sharp-koodia vaikkapa. Ja sen jälkeen me saadaan sitten tommonen objekti kuin syntax tree. Eli sitä me voidaan sitten lähteä tuota, niin tutkimaan ja tarvittaessa sitten mukakkailemaan, jos näin halutaan. Ja tässä kohtaa niin voidaan katsoa, jos onni on myötä, niin pieni demonstraatio. Koska arvasin ennakolta, että CTP saattaa pieniä kummallisuuksia tehdä, niin olen varautunut asian virtuaalikoneella. Ihan hyvä käytännön vinkki, jos haluatte tätä kokea. Homma lähtee liikkeelle niin, että katsotaan ensin tuosta vähän noita tuota, niin luokkakirjastoja. Eli tuossa on ihan Visual Studio normaali Object Browser, varmaan tuttu ikkuna kaikille. Niin siellä on nyt sitten, mä määrittelin tämän Custom Component Setin, josta pystyn keskittymään sitten näihin tuota, niin Roslynin kirjastoihin. Ja sieltä nyt löytyy sitten nämä neljä tuota, niin assembly, mitkä oli aikaisemminkin mainittu. Eli täältä esimerkiksi, jos mä nyt haluan sitten katsoa, mitä täältä löytyy, niin huomaatte, että hyvinkin monenlaista tavaraa. Että vaikka noin äkkiseltään saattaa tuntua, että tämä nyt on tämmöinen pikku kiva projekti, niin täytyy sanoa, että kyllä tähän varmasti tuota, niin miestyä kuukausia on kulunut, että tuota, niin tämä on saatu tehtyä. Eli siinä mielessä kyllä ihan hatun noston tuota, niin arvoinen suoritus kyllä. Okei, no sitten tota, niin mulla on tässä hienosti nimetty pikkuprojekti, kun en parempaakaan keksinyt, niin nimesin sen nyt sitten VPF Application 1, mutta se ehkä annettakoon anteeksi. Käyttöliittymä on myöskin aika yksinkertainen, siinä on kaksi nappia, eli tarkoittaa sitä, että ne on kaksi osuutta tähän demoon. Katsotaan ensin tota, ihan yksinkertaisesti niin, että ajetaan tämä softa ja tuota, niin katsotaan tällaista pientä esimerkkiä. Eli tota, mulla on täällä jossakin niin hyvin laaja sovelluskoodi, joka näyttää tuota, tältä. Eli tota, tämän kevyemmäksi ei nyt oikeastaan kauheasti tuota C-sharpissa pääse. Eli tota, siinä on yhden luokan määritys ja niin kun homma lähtee liikkeelle konsolisovelluksissa, static void main löytyy sieltä. Ja tota, tässä tapauksessa, niin okei, tämän ensimmäisen napin tehtävänä on etsiä tuosta ohjelmakoodista, niin tuota kaikki muuttujat, tai ainakin paikalliset määritellyt muuttujat. Ja tuota, jos mä painan sitä nappia, niin ei välttämättä näytä kauhean ihmeelliseltä. Se osaa mulle tuosta korostaa tuota, niin sitten tuon kohdan, että jaha, tuosta löytyy string message. Ja tuota, niin sitten se ihan omalla ilmoituksella niin ilmoittaa tuossa, että okei, että löysin nyt tällaisen muuttujan. Kurkataan pikkusen ohjelmakoodista, että mitä tässä nyt sitten oikeastaan tuota, niin tapahtui. Eli mennään tänne ja tota, niin pienennetään vähän näitä ikkunoita. Me, kun ollaan debukkaustilassa, niin tota, se näyttää nyt tuolta, mutta eiköhän me pärjätä. Olisiko tämä semmoinen fonttikoko, mikä näkyy sinne tota, niin taaksekin asti? Miltä näyttää? Jees, all right. Hyvä. Eli tuossa tota, on nyt sitten tota, button yksi klikki. Eli tämä oli nyt se toiminto, missä tuota, niin näitä muuttuja lähti etsimään. Ja niin kuin tuossa kalvollakin sanottiin, niin tota, homma ei hirveän mutkikas ole, ainakaan tältä osin. Eli se mitä tuossa tehdään, niin luetaan käyttäen syöte, yksinkertainen tekstboksi ja sen jälkeen sanotaan tuolle syntax tree -luokalle, kutsutaan status-metodia, että anna mulle se syntaksikuvi. No, siitähän sitten tietysti vasta se oikea homma alkaa. Eli se mitä mä nyt tässä sitten teen, niin toimitaan yksinkertaisesti niin, että tuota, niin mä kysyn siltä puuta listan tai joukon näitä tuota, niin puun noodeja. Ja tarkoituksena on sitten niistä noodeista niin etsiä kaikki sellaiset noodit, jotka ovat tämän tyyppisiä.
Eli tässä Roslynin luokkakirjastossa on niin kuin näitte vähän siitä listasta, kun mä näytin sitä objektibrowseria, niin aika laajalla skaalalla on näitä erilaisia luokkia joka ikistä ohjelmointikielen pientä toiminnallisuutta varten. Eli esimerkiksi muuttujamäärittelystä on määritelty sitten tämmöinen luokka, jonka nimi nyt sattuu olemaan sitten variable declaration syntax. Eli mä voin kysyä, että anna tuosta puusta kaikki tällaiset noodit, ja sen jälkeen ei ole tietysti hirveä homma for-loopilla käydä ne läpi. Eli mä pyydän sieltä kaikki vastaavat muuttujamääritysnoodit, ja sen jälkeen pyydetään sitten ihan yksinkertaisesti sen muuttujan tyyppinimi, eli sieltä me pystytään sitten tällaisella type-nimisellä ominaisuudella niin pyytämään se tyyppi, ja siellä on sitten monia muita ali-ominaisuuksia, mutta esimerkiksi tuo plain name niin kertoo sen, että mistä nyt on niin kuin alkeellisella tasolla kyse. Ja sen jälkeen sitten pyydetään sen muuttujamäärityksessä. Tässä tapauksessa mä nyt olen kova koodannut sen niin, että ensimmäinen muuttujamäärittely ja sieltä sitten muuttujan nimi tekstimuotoisena. Se, että minkä takia tässä on taulukko, niin on siitä, että tietysti samalla C-sharpissa niin samalla muuttujamäärittelyllähän me pystytään määrittelemään useampi muuttuja yhtä aikaa. Ja silloin tavallaan yksi noodi on se, että missä määritellään ne kaikki yhtä aikaa, mutta sitten niin siellä voi olla useampia muuttuja, se on se idea. Ja sen jälkeen nyt sitten loppuu VPN-hommeleita, eli korostetaan ruudulle se haluttu juttu ja näytetään tulokset ruudulla. Eli okei, tämä ei toimisi tietysti kauhean hyvin siinä mielessä, että jos muuttuja olisi useampi kuin yksi, niin sitten vaan viimeinen jäisi voimaan, mutta sillä nyt ei ole tässä yhteydessä merkitystä. Mainittakoon sen verran, että tässä on pikkusen varauduttu tällaiseen asynkrooniseen toimintaan tässä Roslynin toiminnassa, eli koska tämmöinen parserointi, siis esimerkiksi vaikka isolle soluissa saattaa kestää kauan, niin näille useille tämmöisille pitkäkestoisille operaattoreille niin antaa sitten mahdollisuus keskeyttää toimintansa kesken kaiken, eli sitten voidaan antaa tämmöinen cancellation token, eli jos olette vaikka task parallel library, eli TPL.netin nelosissa käyttäneet, niin silloin tiedätte, mistä on kyse. Okei, eli tällä tavalla niin saatiin ohjelmakoodista niin analysoitua kaikki muuttujamäärittelyt. Ja nyt tietysti, jos nyt jatkettaisiin tätä ajatusleikkiä, niin tietysti me voitaisiin tehdä sitten jonkunnäköistä muokkausta. Eli esimerkiksi vaikkapa voitaisiin ajatella semmoista asiaa, että muutettaisiin pikkusen tätä ohjelmakoodia. Ja nyt tietysti jälleen kerran voidaan aina ajatella, että jos lähdekoodi on tekstiä, niin me voidaan jollain regular expressionilla tai muulla tämmöisellä keinolla niin tietysti niin tekstimuotoisesti sitä parseroida. Mutta tässä Roslynissa nimenomaan idea on se, että me muodostetaan toi oliomalli siitä, että se on niin sanotusti oikeasti käännetty. Sen avulla sitten pystytään tekemään ehkä vähän fiksumpia juttuja, mitä ei pelkällä tekstietsijä korvaa tyyppisellä asialla voitaisiin tehdä. Eli otetaan seuraava esimerkki, missä se meidän sovellus majailee. Käydään se nappaamassa täältä jostakin. Eli tehdään niin, että muutetaan tätä esimerkkiä pienesti mutkikkaammaksi. Ei tämäkään nyt mitään mutkikkaammasta päästä ole, mutta varmaan nyt riittää tähän meidän demoiluun. Nostetaan tuosta. Katsotaan sitä, saatiinko. No niin, se ei näköjään ottanutkaan sitä leitepöydälle, mutta ehkä nyt sitten. Taas uusi yritys. Vähän joutuu jumppaan, mutta koettakaa kestää. Olisiko siinä? No niin, eli siinä on parilla mulla rivillä kommentoitu toi. Olisinhan toi tietysti voinut käsin tuohon edelliseen editoida, sillä ei nyt sillä ole väliä. Mutta se, mitä tässä nyt tapahtuu, niin seuraava nappi on sellainen, että se etsii kaikki kokonaislukumäärittelyt tuosta ohjelmakoodista, eli int-avainsana tässä tapauksessa. Siihen voisi tietysti rakentaa nulla, kun ne taikki tuen ja ynnä muun, mutta pidetään asia yksinkertaisena, niin muutetaan vaan perus int-tietotyypin. Ja kohdetyyppinä meillä on tässä tapauksessa lonkku. Eli tämä voisi edustaa sellaista ideaa, että ollaan todettu projektissa, että okei, että meidän laskenta esimerkiksi saattaa nykyään käyttää niin isoja lukuja, että tämä integeri ei enää riitä. Eli pitäisi systemaattisesti käydä vaihtamassa sitten tietyistä kooditiedostoista vaikkapa, niin kaikki muuttuu longeiksi.
tietysti search and replace toki voisi ajaa saman asian ja saattaisi olla ehkä jopa nopeamminkin tehty, koska näiden Roslyn koodailujen tuota, niin kesto on helposti huomattavasti pidempi kuin se, että kävisi vaikka tota, pienen search and replacein tekemässä tiedostoihin Visual Studiolla, mutta sen takia me ollaan täällä, että voidaan tätä tekniikkaa tehdä, eikä välttämättä sitä käytettävyyttä tässä tapauksessa. Alright, tota, ei muuta kuin painetaan nappia ja tota, niin tää, mitä tämä nappi tekee, niin se etsii tästä tuota, niin määrityksestä kaikki metodit. Eli nyt tietysti koodi voisi olla paljon pidempikin, jos haluttaisiin. Ja tuota, niin tähän olen rakentanut sellaisen ehdon, että kaikki metodit, jossa on enemmän kuin kolme lausetta, ehkä statementtia, eli mä en laske rivejä, vaan mä lasken lauseita. Ja tässä tapauksessa nyt mainissa on 5 kappaletta niitä, ja sen jälkeen se ilmoittaa mulle nyt sitten, että okei, että tota, noi olisi nyt konvertoituna ne uudet tuota, niin määritykset. Eli okei, search and replace olisi hoitanut tämän jo monta aikaa sitten, mutta niin kuin sanottu, niin tekniikka itsessään on välillä ihan hauskaa. Katsotaan, mitä tämä oikeastaan tekee. Homma lähtee liikkeelle siitä, että tehdään ihan täsmälleen samalla tavalla kuin tuota, niin aikaisemminkin. Eli tuota, niin pyydetään se syntaksi puu siitä annetusta koodista, ja sen jälkeen otetaan sitten ne kaikki tuota, niin noodit yhdessä enumerablessa. Ja tota, sen jälkeen, mitä me sitten halutaan, niin miten me saadaan ne metodit. Niin muistatko tuossa aikaisemmin, että mä pyysin sitten tuolla off-type-nimisellä tuota, niin laajennuksella, niin mä pyysin sieltä ne muuttujamääritykset. Mutta toinen esimerkki tästä tuota, niin luokkahierarkiasta on se, että siellä löytyy luokka method declaration syntax, eli tämä etsii kaikki kohdat tai kaikki noodit, jotka määrittelee uuden metodin. Ja sitten tietenkin mä voisin rakentaa tuota, niin lisäehtoja siihen, että okei, että eti vaan public-metodit tai eti vaan internal-metodit ja vaan staattisista luokista ja niin päin pois. Eli ihan siis linkkikyselyitä, niin mä pystyn tätä oliomallia käsittelemään, jos niitä sen tulee. Mutta sitten niin tota, käydään for each ilmukalla läpi ja kuten sanottu, niin tämä tuota, niin business-sääntö tässä tapauksessa niin on ton näköinen. Eli tuota, niin pyydetään siltä, että montako lausetta siellä on. Eli tosiaan tämä ei ole välttämättä sama kuin rivimäärä, mutta tuota, niin tyypillisesti tietysti ainakin jonkunnäköistä korrelaatiota on rivi- ja lauselukumäärä. Okei, no sitten näytetään se ruudulla, eli löydettiin tämmöinen kiva metodi. Ja sen jälkeen, mitä me itse asiassa tehdään, niin me käytetään tai muodostetaan tämmöinen tuota, niin sanottu rewriter. Eli tätähän nyt tarvittiin sitten sen takia, että tuota, niin se syntaksipuu, mikä siellä oli, niin on immutable niin sanotusti, eli lähtökohtaisesti muuttumaton. Ja senpä takia me tarvitaan sitten tuota, niin joku luokka, jolla me voidaan sitten fiksusti sitä puuta muokata. Ja Roslynin tapauksessa on lähtökohtaisesti 2 vaihtoehtoa, eli toisen mä niistä itse asiassa mainitsinkin. Eli eka on se, että tuota, niin yksittäisiä noodeja siinä puussa pystytään muokkaamaan. Mutta siellä ei suoraan ole ainakaan tällä hetkellä semmoisia toimintoja, että lisää tähän kohtaan uusi noodi tai poista nämä, mutta korvata voidaan. Eli se on vaihtoehto 1, mutta sitten jos halutaan tehdä vähän monipuolisempia muutoksia, niin sitten pitää tehdä tämmöisen syntax rewriter tai apuluokan kautta nimeltä syntax rewriter. Ja siinä lähtökohtainen idea on se, että se puu käydään tuota niin sanotusti ylhäältä alaspäin loppuun saakka ja ne annetaan tällaiselle tuota, niin apuluokalle, joka voi sitten jokaisen noodin kohdalla päättää, että tuleeko se siihen kohdepuuhun tai lisätäänkö siihen uuteen puuhun, mihin sitten ne tulokset palautetaan, niin lisätäänkö sinne jotain sitten uusia noodeja. Eli esimerkiksi tuo aikaisempi esimerkki siitä, että tuota, niin pystyttäisiin vaikkapa etsimään metodit, josta puuttuu vaikka poikkeusten käsittely, niin sitten voitaisiin tehdä tämmöinen syntax rewriter, joka tuota, niin lisäisi vaikka sen try exceptin sitten sinne metodin vaikka lauseiden ympärillä. Mutta tässä tapauksessa niin tehdään siis tuo muunnos integeristä longiksi, eli suhteellisen simppeli esimerkki. Ja homma toimii niin, että katsotaan saadaanko nuo riidit näkymään kerralla kaikki. Eli tuota, niin saadaan. Eli mä muodostan siis, mulla on oma luokka, sen nimi on nyt tässä tapauksessa my method rewriter, ja tuota, niin sitten mä sanon sille tuota, rewriter luokalle, että käy läpi sen puun jokainen noodi, ja niiden noodien tyyppi on syntax node, joka on kantaluokka,
Ja sen jälkeen mä sanon niille, että okei, että ota se metodi, mikä me löydettiin, niin sen body, eli varsinainen liha, ja tuota, niin sieltä jokainen lause. Ja tämä itse rewriteri niin toimii sitten sillä tavalla, että tuota, niin se on aika yksinkertainen luokka tässä tapauksessa. Eli tuota, niin se periytyy tämmöisestä kantaluokasta kuin syntax rewriter. Ja sillä kyseisellä luokalla, jos nyt nopeasti tässä kurkataan nämä 12, niin nähdään, että tuota, niin täällä on hirveä kasa erilaisia vaihtoehtoja. Eli tämän voi rakentaa niinkin, että tuota, niin overridataan noista vaan joku tietynlainen kuuntelijametodi. Eli me voitaisiin esimerkiksi tehdä vaikka kuuntelijametodi sellaisille määrityksille tai lauseelle koodissa, jossa määritellään vaikka strukti tai tuota, niin switch-lause tai joku muu tällainen lause, mitä voimointikielessä löytyy. Eli näitä on hirveästi, mutta tässä mun tapauksessa niin tämä on tämmöinen geneerinen juttu, eli visit tokeni, niin sen läpi menee kaikki. Eli tässä tapauksessa, mitä mä katson, niin mä katson, että jos tämä tokeni, mikä tänne tulee, niin sen tyyppi on int keyword. Eli nyt pitää sitten muistaa, että nämä tokenit oli niitä alemman tason juttuja, eli se noodi oli se kokonainen lause, ja sitten tokeni taas on se pieni osa siitä. Niin mä katson, että jos se on int-avainsana, niin sen jälkeen mä lähden korvaamaan sen tokenin sitten uudella. Eli mä sanon, että tuota niin, okei, että muuttujamäärittely, syntaksia käytetään, ja sinne laitetaan sisälle tämmöinen tietotyyppi, jonka nimi on nyt sitten tässä tapauksessa annettu ihan merkki, on ehkä long. Ja sen jälkeen niin se, mitä mä haluan siihen lisätä sitten, otetaan se toi piste vielä tuolta näkyviin, niin tota, näette sen, että se lause jatkuu. Eli tuota, niin mä lisään sinne sitten niin tämmöisen trivian, eli muistatte, että trivia oli siis näitä välilyöntejä ynnä muita ylimääräisiä juttuja, mutta se on pakollinen sen takia, että jos mä en sitä lisäisi, niin sen jälkeen se long-avainsana ja sitten tai tietotyyppi ja muuttujan nimi, ne olisi kirjoitettu ihan pötköön. Ja sehän ei tietysti ole kääntyvää koodia sellainen, koska se ei ole sitten tunnistettu tietotyyppi enää. Niin sen takia mä laitan sinne tämmöisen niin sanotun trailing trivian, joka tässä tapauksessa nyt sitten mä nappaan sen tosta tuota niin alkuperäisestä tokenista. Eli siinä on se etu, että jos nyt mulla olisi vaikka koodi muotoiltu niin, että siinä olisi vaikka jotain enemmän kuin yksi välilyönti tai joku kommenttikin välissä esimerkiksi, mikä olisi ihan niin kääntäjäsyntaksin näkökulmasta mahdollista, niin silloin tämä säästäisi. Eli ideana on, että koodi voidaan pitää ihan alkuperäisenä. Ja sen jälkeen sitten, niin tässä nyt sitten, koska tämä variable declaration syntaksi niin palauttaa kokonaisen muuttujamäärittelyn, niin mä nyt sitten pikkusen väärinkäytän sitä siinä mielessä, että mä otan sieltä vaan sen ensimmäisen avainsanan, eli sen long tokenin tämän välityksen kerran, ja palautan sen sitten tähän. Ja muuten sitten, niin kuin huomaatte, niin tämä visit tokeni niin palauttaa ihan ne alkuperäiset arvot, mitä siellä on, eli lopputuloksena siis. Niin mulla on tuota, niin sellainen puu, jossa ainoastaan vaan niin tavaisanat on muuttu longiksi. Simppeli homma. Eli tuota, niin toimi ihan ok. Ja tuota, se, mitä mä sitten lopulta tuota, niin pystyn tekemään, niin on se, että nyt kun mä palautan sitten listan niistä tuota, niin metodin uusista niin lauseista, eli jos me nyt vielä kurkataan tuota, niin se ohjelmakoodi täältä, no se meni kiinni, mutta se oli tässä notepadissa, eli tota, niin tässä on se koodi, niin käytännössä mulla on nyt sitten osa syntaksipuuta, jossa on vaan tämän tuota, niin void main-metodin niin sisältö, niin mä pyydän sieltä nyt sitten, kun mä nyt satun tässä tapauksessa demoesimerkissä, niin tietämään, että ne on nyt kolme ensimmäistä riviä tai kolme ensimmäistä lausetta itse asiassa, niin sitten mä pyydän sieltä metodilla nimeltä getFullText sen, mitä tarvitaan. Eli getFullText antaa sen C-sharp-lähdekoodin takaisinpäin siitä syntaksipuusta. Eli mä voisin sieltä koko puultakin myös pyytää tietenkin sen, jolloin sitten mä saisin ihan kokonaisen esimerkiksi vaikka C-sharp-lähdekooditiedosta. Eli tuota, niin se on tuolla lailla käyttäytyy, mutta tietysti mä voin pyytää getFullTextiin vähän pienemmiltäkin osilta sitä puuta. Okei. Sellainen tuota, niin tapaus lyhyesti on tuota, niin toi Rosly noin demo mielessä. Tässä on pikkusen sitten tuota, niin taustainformaatiota, eli tuota, niin toi syntax tree-luokka, niin se on nimenomaan se, joka on tämä keskeinen juttu, siitä siis asiat lähtee liikkeelle.
Ja siinä sitten kuuluu osana tätä puuta niitä noodeja, jotka on sitten otettu syntaksnoden luokalla. Ja siitä tosiaan, niin kuin mainitsin, niin se on kantaluokka sitten hyvin monelle muulle luokalle. Eli siellä on esimerkiksi sitten if-lauseet ja try-lauseet ja niin edespäin. Sillä on myöskin semmoinen yksi perittyluokka, joka on nimeltään expression syntax, jossa on sitten vähän laajempi kokonaisuus. Eli sieltä sitten niin me pystytään edelleen sitten niin perimään lisää. Eli jos tutkitte noita luokkakirjastoja, niin syntaksinodesta on hyvä aloittaa ja sen jälkeen kurkata vaikka tuo expression syntax ja katsoa, että mitkä sieltä on niitä perittyjä tyyppejä. Eli jos me nopeasti nyt hypätään vielä tänne Visual Studion puolelle, katsotaan Object Browserista ja katsotaan täältä expression syntax noin. Ja käydään katsoa, että mitä siitä esimerkiksi on peritty, niin huomaatte, että täällä on sitten monenlaista niin apuluokkaa sitten noihin hommiin. Käyttövinkkinä, jos haluatte tätä itsenäisesti kokeilla, niin siellä on sitten tämmöinen staattinen luokka nimeltä yksinkertaisesti syntax. Ja syntax-luokan kautta niin siellä on hirveästi staattisia metodeja, joita voidaan sitten käyttää muodostamaan noita syntax-nodesta perittyjä luokkia. Eli tietysti ainahan voi sitten lähteä ihan siis konstruktori new-operaattorilla näitä syntax-nodista perittyjä luokkia muodostamaan, mutta ehkä aavistuksen helpommalla pääsee niin, että sanoo vaikkapa syntax.jotakin. Eli esimerkiksi syntax.for-statementti niin palauttaa sitten for-lauseen tietyillä annetuilla määrityksillä. Eli sitä kautta pääsee sitten vähän helpommin. No, sitten jos me katsotaan vielä pikkusen tätä oliomallia, niin sitten huomataan, että meillä on tämmöisiä vähän korkeamman tason tyyppisiä luokkia. Eli on esimerkiksi tämmöinen luokka compilation, joka mahdollistaa sitten sen, että me voidaan tämmöinen annettu syntaksi puu, niin kääntää sitten nyt vaikkapa emit-metodilla, niin esimerkiksi XXDLX. Eli tarkoittaa sitä, että tämä compilation-luokka niin lähtee aina siitä syntaksipuusta. Eli meidän on tehtävä se välivaihe niin, että jos me haluttaisiin kääntää jotain lennossa annettua koodia, niin meidän on ensin parseroitava se, jolloin me saadaan se syntaksipuu, ja sen jälkeen se syntaksipuu niin sitten annetaan tälle compilation-luokalle. No, tähän compilation-luokkaan liittyy sitten tämmöinen asia kuin semanttinen malli, eli luokka nimeltä semantic model, eli sen kautta päästään sitten vähän ehkä tarkemmin pureutumaan vielä siihen koodin niin sanottuun merkitykseen sitten, että mitä siellä on. Ja se tapahtuu tämän compilation-luokan avulla, eli siellä on tämmöinen metodi kuin get semantic model, eli sieltä saadaan semanttinen malli ja sitä voidaan sitten käyttää esimerkiksi vaikka sen nyt sitten laadun tarkkailun apuvälineen. Ja tuossa on vielä referenssin vuoksi niin toi toisinpäin kääntäminen, eli jos teillä nyt on sitten niin syntaksipuu tai yksittäinen noodi sieltä, niin te voitte tuolla get full-tekstillä niin pyytää sitten sen alkuperäisen C-sarttikoodin itselleen takaisin. Eli se on ihan hyvä juttu. Okei, no sitten tämmöinen laajempi käsite, pikkusen sivuttiin tuossa jo, eli workspace. Workspace tarkoittaa tässä Roslynin terminologiassa niin yhtä Visual Studio Solutionia. Eli workspacella on tämmöinen metodi kuin load solution, eli sille ihan yksinkertaisesti annetaan tiedosto nimi tai polku SLN-tiedostoon, josta se sitten pystyy kaivamaan, että mitkä projektit siihen kuuluu. Ja sitten voidaan sanoa, että okei, että käy se kääntämässä. Tai voidaan lähteä niin, että okei, että etsitään solutionista tämmöiset ehdot täyttävät projektit, eli vaikka tietyn tyyppiset tai tietyn nimiset projektit, eli etsit kaikki Hello World-nimiset projektit, jotka on VPF-tyyppisiä. Ja sen jälkeen sitten projektista eteenpäin taas, niin me päästään tietysti projektin tiedostoihin, eli voidaan listata ne kaikki tiedostot, mitä siihen kuuluu, ja sitten kun päästään lähdekooditiedostoihin, niin taas me voidaan muodostaa syntaksipuu ja sitä kautta sitten päästään eteenpäin. Eli esimerkiksi vaikka tämmöisen älykkään search and replace-toiminnon, joka vähän ymmärtää sitä koodin merkityksestä, niin sellaisia sitten vaikkapa pystyisi tällä rakentamaan. Okei, no
Tähän mennessä me ollaan katsottu puhtaasti vaan tuota, niin tätä luokkakirjastonäkökulmasta, eli mitä me pystytään Visual Studiosta ohjelmoimaan, mutta tähän Roslyniin kuuluu sitten niin myöskin tämmöinen interaktiivisempi osuus. Ja siinä ideana on, että Visual Studioon ilmestyy tällainen uusi ikkuna, jonka nimi on Cesar Interactive Window, ja se toteuttaa siis tämmöisen perinteisen replimallin, eli readable print loopin, eli siis käyttää syöttää jotakin, järjestelmä sen evaluoi, eli parseroi, ja sen jälkeen sitten tulostaa tulokset ruudulla. Eli ehkä lähin vastakohta tai vastapari tässä Visual Studiossa niin on toi F-Sharpin vastaava, niin tämmöinen tota ikkuna, tai sitten niin Visual Studion Immediate-ikkuna, eli missä pystyy kanssa sitten ainakin debukkausaikana niin tekemään kaikenlaista. Mutta tässä on ideana tässä interaktiivisessa ikkunassa se, että me pystytään ihan aidosti ajamaan sitten sitä koodia ja muodostamaan lennossa luokkia jopa. Eli tavallaan voisi ajatella näin, että tämä mahdollistaisi jopa sen, että pystyttäisiin niin kuin koodia rakentamaan sillä lailla iteratiivisesti. Eli ihan koko ajan tässä kirjoitellaan koodia ja katsotaan, miten se käyttäytyy. Ja jos ei homma toiminut, niin aloitetaan alusta ja jatketaan sitten vähän eteenpäin. Eli tämä homma toimii silleen, että risuaika alkuisesti niin syötetään tänne sitten niin kuin järjestelmäkomentoja. Eli sillä tavalla pystyy sitten tiettyjä asioita hoitamaan. Ja sitten muuten taas niin voidaan sitten ihan kirjoittaa normaaleja C-sharp-lauseita. Ja yksinkertaisimmillaan siis tämä toimii niin, että jos mä kirjoitan tänne jonkun matemaattisen lauseen, niin se tunnistaa, että okei, että lasketaan toi ja ne tekee sille tarvittavat jutut. Mutta sitten jos me halutaan vähän laajempia juttuja, niin mä voin nyt määritellä sen int a ja antaa sille arvoksen sen 1, 2, 3. Se on siinä. Mulla on nyt määriteltynä tämä muuttuja. Eli tähän mennessä niin tämä on suhteellisen sama kuin esimerkiksi vaikka PowerShellin toiminta näin niin kuin ajatusmielessä. Mutta sitten me voidaan lähteä tekemään vähän toisenlaisia juttuja. Eli tämmöinen komento kuin R, niin on referenssi, eli tällä me voidaan lähteä kirjoittamaan vaikka system.windows, vaikka forms. Okei, ja referoidaan se oli nyt sitten siinä, toivottavasti ainakin. Ja sen jälkeen meillä on sitten käytössä, jos on, noi luokkakirjastot. Eli se, mitä unohdin, niin on tietysti sanoa, että meidän pitää tietenkin sanoa tätä using lauseen. Eli jos me nyt haluttaisiin täältä nyt sitten vaikkapa messagebox-luokkaa käyttää, niin ei muuta kuin lähdetään kirjoittamaan. Ja huomaatte, että siinä interaktiivisessa ikkunassa on osittain tuo Visual Studion intelligence, eli siis tämä lista, mikä minulle näitä asioita sitten tänne avittaa. Ja nyt sitten, jos mä kirjoittelen tänne lauseita, niin toivottavasti se jotain tekee, niin huomaatte, että nyt jäi toi prompti tohon vaiheeseen. Näyttäisi pahasti, että olisi demo-efekti, mutta toivottavasti ei. Täältä löytyy messageboxi, eli noin päästään eteenpäin. Ja nyt sitten, jos mä haluaisin määritellä tässä uuden luokan, eli public classi, oma luokka, niin nyt sitten niin tämä on fiksu siinä mielessä, että no, se nyt ei ehkä näy hirveän hyvin, mutta nyt se huomasi, että kun mä lopetin rivin siihen, että se on tämmöinen alkava aaltosulku tai aaltosulku auki, eli lohko tässä tapauksessa, niin se ei lähdekään evaluoimaan sitä heti, vaan nyt mä voin sitten kirjoittaa tänne esimerkiksi vaikka public string name ja heitetään sinne vaikka get setit käyntiin, ja sen jälkeen sitten kun mä laitan tuonne lopullisen, niin sulkevan aaltosulkeen, niin pienet automaattiset formatoinnit tuli samalla tehtyä. Ja nyt kun mä painan enteriä, niin se evaluoi sen sitten. Ja nyt mä pystyisin sitten sanomaan, että oma luokka OL on yhtä kuin new ja oma luokka. Ja nyt sitten niin tästä mä voisin lähteä sitä käyttämään. Sitten nyt mä voisin sanoa, että OL name on esimerkiksi vaikka Roslyn näin. Ja mitä ikinä halutaan tästä lähteä sitten tekemään. Eli tietysti pystytään referoimaan sitten mitä tahansa assentoja, eli toi risuaita R, niin mä voin ladata sillä jonkun ulkopuolisen kirjaston tai omani, eli jos vaan polun sinne jaksaa kirjoitella, niin pystyy sitten omia luokkakirjastoja käyttämään, ja voisi niin ajatella, että tämä voisi olla semmoinen niin kevyt pieni testipenkki jollekin toiminnallisuudelle, mitä te olette muuten C-sharpissa vaikka kirjoitelleet.
Eli tämä on tämän näköinen juttu. Ja jos haluatte päästä alkutilaan, niin sitä joudun pikkusen aikaa hakemaan, että miten se menee, mutta onneksi kun helpin ymmärsi lukea, niin sitten vippasin, että risua tämän resetillä, niin sillä päästään sitten eteenpäin. Ja tämä on siis yksi malli tästä interaktiivisesta toiminnosta, eli siis löytyy viivavalikosta, Auto Windows-kohdasta, mutta sen lisäksi sitten niin on muutakin. Eli on sitten tällainen, voisi sanoa, että vähän niin kuin perinteisempi kommentaarijuttu, eli voisi sanoa oikeastaan, että CSS-pohjainen skriptitulkki, jos nyt näin asiaa haluaa mieltää. Eli tuollainen työkalu kuin RCSI, eli Roslyn CSRT Interactive Compiler, niin se löytyy Binaries-kansiosta, kun asennatte tämän Roslynin CTPn, ja se ottaa sisäänsä CSX-tiedostoja. No, tämä nyt on vaan uusi keksitty tiedostopääte. Sinällään siinä tiedoston sisällössä ei ole mitään kauhean ihmeellistä. Ne on CSRT-lauseita, mutta ilman mitään static void ynnä muita määrittelyitä. Eli tavallaan pyritään siihen, että sä pystyisit hyvin nopeasti ja tehokkaasti kirjoittamaan niitä skriptejä. Eli vähän samaa ideaa kuin PowerShellissä, mutta niin kuin tietysti voitte arvata, niin taas sitten vähän toisesta näkövinkkelistä. Eli toi on tosiaan ihan siinä mukana oleva paketti. No sitten on vielä tämmöinen työkalu, eli nyt sitten niin kun te lähdette Roslyniin kokeilemaan ja haluatte sillä syntaksikuulla sitten tehdä jotakin temppuja, niin helposti tulee eteen sitten se tilanne, että Visual Studiolla kun yrittää debuggerissa vaikka kurkkia, että miltä se nyt syntaksikuu sitten näyttää. Niin ihan yksinkertainen tollainen, siis noin Hello World-tason jutut, mitä mä tuossa esimerkkinä näytin, niin ne on jo sellaisenaan niin muodostaa niin laajan puun, että sitä on aika ikävä debuggerilla siinä noin niin kuin normaalisti lähtee tutkimaan. Mutta hätä ei onneksi tämän näköinen, eli Roslynin mukana tulee sitten muutama esimerkkiohjelma, ja yksi niistä esimerkkiohjelmista on tämmöinen sanottu puuvisualisointityökalu, eli niitä on itse asiassa kaksi versiota siitä samasta puusta, toinen on tämmöinen standalone juttu, eli sillä sä voit, niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin kierrätellä tuonne koodin ja sitten se visuaalisesti sulle näyttää tuossa vasemmalla puolella, että minkälainen se puu oli, minkä se muodosti. Ja vähän pienellä on, mutta jos sitä tarkkaan tihrustaa, niin näette, että siellä on sitten nämä kaikki osat siitä lähdekoodista. Eli se on yksi vaihtoehto. Mutta se toinen paketti, mikä on, niin se on Visual Studio -laajennus. Eli sitten kun debuggerissa, siis on debugger-visualisointityökalu tai laajennus. Eli sitten jos teillä on syntaksipuu, on joku muuttuja määritelty ja Visual Studio on debuggerissa olette ja näette sen vaikka paikallisena muuttujana, esimerkiksi vaikka loukausikkunassa tai autoikkunassa, niin silloin sitten painatte sitä pientä suurennuslasin kuvaa, niin sen jälkeen aukeaa tämä samanlainen ikkuna, eli sitten te näette, että minkälaisen puun se oli sitten muodostanut. Eli tämmöisiä työkaluja on käytettävissä. Okei, se olisi yhteenvedon aika. Eli jonkun verran meille jää muutama minuutti noille kysymyksille aikaa, mutta näin niin kuin summa summarum voisi sanoa, että mun mielestä ainakin, vaikka tietysti ehkä vähän semmoinen niche-tyyppinen tekniikka, niin sanoisin näin, että kyllä ainakin potentiaalia on, että jos ei muuta, niin varmasti Microsoftilla itsellään ollaan ihan iloisia, että tämmöisiä välineitä on tullut. Eli siinä mielessä niin mäkin uskoisin, että jossain vaiheessa Visual Studiossa jotain osia ainakin tästä Roslynista käytetään. Ja se, että käykö joskus niin, että koko CSRP-kääntäjä esimerkiksi tai miksi Visual Basic-kääntäjäkin niin toimitetaan tällaisena niin kuin avoimena pakettina, niin kyllä siinä mun mielestä hienoja mahdollisuuksia on. Että kyllä ainakin tuli mieleen, että ainakin omassa organisaatiossa niin varmaan olisi lähdekoodia, joka kaipaisi jonkunnäköistä hellää analysointia, tässähän voisi olla sitten mukavia värkkejä sitten niiden rakentamiseksi. Eli semmoinen oli toi Roslynin CTP. Toivottavasti saitte siitä yleiskuva ainakin, eli tiedätte mistä lähtee hakemaan sitä. Eli ihan tietysti haullakin löytyy jo sitten sitä linkkiä tuossa aikaisemmin saaneet kirjoitettua ylös. Meillä on semmoinen 5 minuuttia aikaa, niin olisiko tässä vaiheessa jollakulla mahdollisesti kysymyksiä?
Joo, edestä kysymys. Kysymys on, että asentuuko Express Editionin päälle? Itse asiassa erittäin hyvä kysymys. Täytyy tunnustaa, että en muuten ole edes kokeillut. Mä oon aina laittanut vaan sen Visual Studion, mikä nyt on muutenkin käytössä, tai MSDNistä ladattu. Pohditaanpas. Saako Express-versiolle SDK? Jos saa, niin mikä ettei näin niin äkkiseltään arvioitua. Mutta toi voidaan tietysti kyllä tarkistaa. Jos joku muistaa ulkoa, että voiko Visual Studion SDK asentaa Expressiin, niin hihkaskaa, mutta en mä kyllä niin vain äkkiseltään näe mitään estettä tolle asialle. Ja tämähän on siis ihan vapaasti tämä CTP-jaossa, että siinä mielessä ei tarvitse mitään MSDN-tilauksia eikä mitään muitakaan. Juu, sieltä kysymys. Joo, eli niin olisi tämä kysymys kokonaisuudessaan. Joo, eli olisiko tähän järkevää rakentaa päälle jonkunnäköistä aspektiorientoitunutta juttua? Mikä ettei. Siis tämä on niinku tavallaan kirjasto, joka mahdollistaa monenlaisia asioita. Okei, tarkennuksena, että olisiko se työlästä. Sanotaan näin, että niin varmasti kyllä useampikin tunti siinä kyllä vierähtää varmasti. Että tosiaan niin mun näkemys on, että tämä CTP-juttu, siis tuo luokkakirjasto sinällään on mun mielestä niin kuin hienosti rakennettu ja se on yllättävän laaja. Siis siinä on tiettyjä puutteita, mitä ne on mainittu esimerkiksi Readmeissä. Eli esimerkiksi näin, että jos teillä on core-silmukassa tai core-silmukassa, niin on paikallinen muuttuja, joka on varrina määritelty, niin se ei osaa oikein sitä käsitellä. Eli niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Että se on CTP, siis maailma ei ole valmis vieläkään. Mutta kyllä nyt jonkunlaisella työllä, siis sanotaan näin, että jos on muutama päivä sitä kuuluisa ylimääräistä aikaa, niin miksi? Et jos innostut ja saat siitä jotain valmista, niin laita ihmeessä vaikka viestiä. Katsotaan sitten, että minkälaisia juttuja saadaan aikaiseksi. Toki koskee muitakin, että jos innostutte, niin laittakaa vaikka viestiä mulle päin. Kiva aina tietää, mihin tämmöisiä värkkejä käytetään. Hyvä, siellä kysymys. Joo. Kysymys oli, että täytyykö lähdekoodin olla syntaksisesti tai semanttisesti oikeellista tai yleensä kelvollista. Tietysti lähtökohtaisesti niin jonkunnäköistä tolkkua siinä koodissa pitää olla. Et tietysti niin kun parserointihan aina voidaan tehdä, mutta se, että jos nyt riviltä yksi kaikki menee pieleen, niin tietysti ei siinä edellytyksiä ole. Mutta toi toimii sillä tavalla, että esimerkiksi ulkopuolista, koska jos nyt ajatellaan vaikka ihan normaali tuotantokoodia, missä on ehdottomasti viittauksia siis moneenkin erilaisen assemblyyn, niin lähtökohta on se, että tuntee tiettyjä kirjastoja valmiina, ne voidaan määrittää tietysti, että mitkä ne on, eli niin kuin perussysteemikirjastot se tunnistaa. Ja tietysti riippuu myöskin siitä, että annatteko te sille vaan yhden kooditiedoston, niin kuin, siis tavallaan tekstimuotoisena, vai sanotteko te sille, että lataa vaikka CS-projektitiedoston. Niin se tietysti vaikuttaa tähän, mutta lähtökohtaisesti näin, että niin kuin koodi, tai tässä on ajateltu myös se tilanne, että se koodi ei välttämättä ole oikeellista. Niin silloin siellä on sitten virheiden käsittelyä varten siis oma ominaisuutensa, josta voit, se on periaatteessa siis lista, josta sä voit käydä kysymässä, että kerro mulle, että, niin kuin, että mitä virheitä tässä ohjelmalohkossa tai koodinpätkässä on. Ja se on vielä siitä hauskaa, että se osaa jopa ehdottaa, että mikä tähän olisi mahdollinen korjaus, mikä on aika hauskaa mun mielestä. Ja niin kuin näitte tuosta korostamisesimerkistä, mä en sitä maininnut erikseen, mutta sehän osaa myös kertoa sulle ihan sen lähdekoodin niin kuin merkkijonoindeksi. Eli se kertoo, että okei, tuosta merkistä tuolla rivillä, merkki 24, siitä eteenpäin 6 merkkiä on virheellistä. Eli toimii näin, mutta tietysti, että se voi esimerkiksi vaikka niin kuin sanoa, että compilation.init, jos ei se homma toimi. Että niin kuin parserointivaiheeseen pitäisi aina päästä, mutta siitä eteenpäin ei välttämättä päästä. Hyvä. Onko vielä kysymyksiä?
Okei, ei näy olevan kysymyksiä, niin kello näyttää tuossa 20 sekuntia vaille tunti, niin eiköhän se tarkoita, että meidän aika lopettaa. Eli kiitoksia ajasta.